No sitten tämmöinen autotalli on ihan mielenkiintoinen kokemus. Tässä on ihan kaverin kanssa nyt pidetty tällä tallia. Täällä on niin kuin erilaista juttua. Täällä on katsottu filmiä, aikaisemmista raameista on tehty koosteita, pyörän huoltoasioista tehty juttuja. Täällä on oikeastaan aika semmoinen niin kuin miesten paikka. Täällä on myös naisia käynyt ihmettelemässä tilannetta, pidetty tiimipalaveria ja sen tyyppistä kuviota. Täällä on tip-top ollut kaikki, että täällä on ollut niin oikeastaan miellyttävä viettää aikaa ja spekuloida erilaisia asioita. Antaa semmoista uutta tekemistä. Täällä on seinällä muun muassa mielekartta, mitä siellä on. Mielekartassa on, miten mä pääsen 22.6.2019. Tarttis olla Annapolisissa. Siellä on lukemaan 74 lopussa. No se on mun paino pitäisi olla silloin. Siellä on tiimistä kuvaa, Espanjan harjoittelusta, isot aivot siellä on. Pää pitää olla kondiksessa, sitä osuutta pitää ehdottomasti treenata. Kalusto pitää olla kunnossa. No siellä on 50 tonnia, tarvitsisi semmoinen 40 sinne itse matkaan rahaa, että saa tiimi hoidettua. Ravintoasiat, lihaskuntoharjoittelut, nukkumiskuviot on kuvattu sinne. Siellä on mielekartta oikeastaan siitä, mikä on mun tällä hetkellä päässä pyöriä asioita. Hyvin keskeinen juttu.